Helli, osuttu dingo. Kepa älä muuta. 2 vai 2? 2-2. Ota easy varu. Ota. Kaikki Ote. ote. Oi vittu, ai. Älä Hiu satan. Tulee puukokas. Tää nyt yhden savu. Niin Windows. Pikku hetki. Nyt. Saat nähdä siitä jopa. Justiin. Kehtä piikata äsken. Vittu niin. Tää vittua! Oikeastaan ihan hyvä, että meni Windows. Windows klutsi sit. Ja kato, tuli tuo OneDrive hälytys, niin meni automaattisesti Windows. Pitää vaan OneDrive ilmoitti. Sanoit, että jotain on Too stilla. much porn. Niin nimenomaan, että ei enää mahdollisia. Nonne.